Terve! Terve! Arvasin se. Malle kysyi, että lähdenkö puhumaan 30 minuutin saarna. Mä kuulin niin, mutta se olikin 30 minuutin saarna, mutta ei vaan. Kyllä tää 10 minuuttia on. Laitetaan tosta ajastin päälle, niin päästään alkuun. Peltosen Niko, ikää 30 vuotta, Karviasta kotosin, nykyinen kihniöläinen, käsitöiden opettaja, maanviljelijä. Ja minulla on rakas vaimo Kirsi, tuolla jännittää penkissä ihan hirvittävästi. Ja tosiaan, paljon on tullut Suomea kierrettyä, asuttua eri paikoissa. Viimeksi oltiin Porissa. Muutama vuosi oltiin siellä, tein noita opintoja ja sitten myöskin nuorisotyössä siinä vapaaseurakunnassa. Ja nyt sitten tosiaan 2 vuotta oltu Kihniössä aivan uusissa kuvioissa. Paljon tuli muutoksia. Porista muutettiin Kihniöön tuohon vaimon kotitilalle ja mulla alkoi uusi työ, vaimolla alkoi uusi työ. Remontti, pieni pintaremontti, vähän paisu enemmänkin, ulkovuori jäi. Ja sitten tosiaan vielä tuo maanviljelys siihen, eli hirvittävästi uusia asioita pienelle ajalle. Ei meinannut Peltosen poika pysyä ihan kaikissa noissa asioissa perässä, mutta tässä sitä ollaan. Ja jotenkin nämä elämänvaiheet, Kun Malle kysyi, että voisin jotain sanoa, niin alkoi heti pyörimään erilaisia asioita mielessä. Ja totta kai se asia, mikä on päällimmäisenä mielessä, niin siitä haluaa myöskin jotain vähän koittaa jakaa, ja se on kyllä toi remontti. Kaikki, jotka on tehnyt remonttia, tietää, että se ei ole mitään herkkua. Ja varsinkaan, kun en ole ammattilainen, niin se ei ole ollut mitään herkkua. Ja se on tuottanut mulle tosi paljon päävaivaa. Ensin piti tietysti kartoittaa tilanne, että mikä on vialla. Ja sitten kun löytyi niitä asioita, että mikä oli vialla, niin sitten piti tehdä suunnitelmaa, että no miten me lähdetään tätä hommaa niin kuin purkamaan tästä. Ja tehtiin suunnitelma ja sitten laskettiin vähän kustannuksia, että kannattaako. Ja sitten kun päädyttiin siihen, että aletaan tekemään remonttia, niin sitten alettiin purkamaan. Vanhat huonot rakenteet tietysti pois ja pala kerrallaan aina syvemmälle ja syvemmälle. Ja kaikki se vanha roina, kaikki vanha, mikä siellä oli pilalla, se piti saada pois. Me tiedetään, että jos me jätetään sinne perustuksiin jotain semmoista vanhaa, mikä on huonoa, niin se jossain vaiheessa tulee meillä vastaan. Tavalla tai toisella. Se tulee sieltä rakenteista ja se pilaa sen uuden hyvän. Ja erityisen raastavaa tässä remontoinnissa on ollut nimenomaan se, että tuleeko kaikki pois. Ja sitten fyysisesti raastavaa oli se purkutyö. Se oli kamalaa. Ja lekaa heilutettiin monta vuorokautta, tunteja ja tunteja siellä. Mutta saatiin kaikki pois kuitenkin. Totta kai me oltaisiin voitu tehdä niin, että me muutetaan ja sitten laitetaan vaan pinnat, maalataan seinät kauniiksi ja tehdään vaan kaunista pintaa, mutta se ei olisi kestävä ratkaisu. Me tiedetään se, että jos ei me mennä sinne juuri syyhyn, niin kuin sanoin jo äsken, niin ne tulee sieltä vielä vastaan. Kaikki se, mikä sinne on jäänyt. Ja tämä jotenkin niin kuin puhutteli mua tämä ajatus ja on puhutellut, että Jumala toimii meidän ihmisten kohdalla tällaisen niin kuin saneerausrakentajan tavoin. Hän osoittaa meille pyhähenkensä kautta sen vian, mikä pitää korjata, tai ne asiat, mikä pitää korjata. Ja yleensä sen jälkeen, kun me pyhähenki meille osoittaa ne asiat, niin me itse tehdään kustannusarviot. Uskallataanko me lähteä siihen remonttiin, tai kannattaako meidän lähteä siihen. Ja mitä jos mä lähden siihen, niin mitä siitä seuraa?
seuraako siitä jotain katastrofia meille vai seuraako siitä jotain hyvää. Ja minä uskon, että kun me armosta saadaan siihen remonttiin lähteä, niin se on pelkästään hyvä asia. Mutta se lähtee siitä purkamisesta. Jumala pala palalta riisuu meistä pois sitä vanhaa huonoa. Semmoisia asioita, mitä ei ole hyvä meidän elämässä olla. Ja kun Jumala ottaa niitä asioita pois, se näyttää meille niitä, riisuu niitä pois, käskee myös meidän riisua niitä pois ihan itsekin, niin samalla Jumala kuitenkin rakentaa sinne semmoisia tukipilareita meidän elämää, että me ei sorruta. Niin kuin minäkin tein, kun mä otin väliseiniä pois, niin mun täytyy laittaa sinne tukipilareita, ettei se rakennus sorru. Ja Jumala tekee ihan samalla lailla. Ja yleensä meidän ihmisten tapauksessa kaikki se huono, niin monesti se liittyy semmoisiin asioihin kuin ylpeys, katkeruus, kateus, liika ehdottomuus tai semmoinen rakkaudettomuus tai kylmyys. Yleensä ne on semmoisia asioita, mikä Jumala meille näyttää ja hän haluaa ne repiä meidän elämästä pois. Rakkaudellisesti kuitenkin, mutta hän haluaa ne pois sieltä. Ja sitten kun tämä saneeraaja, iso saneeraaja, eli Jumala, katsoo, että nyt tämä rakennus on tarpeeksi tyhjä, nyt sieltä on otettu kaikki se semmoinen ylimääräinen pois, niin sitten hän alkaa rakentamaan. Ja kun Jumala rakentaa, niin hän tekee uutta. Niin kuin tämä otsikko oli, Jumala luo uutta. Ja ilman sitä, että Jumala repisi sen vanhan pois, niin hän ei ala rakentaa siihen mitään uutta, koska se ei olisi pysyvää. Ja myöskään mekään ei pystytä alkaa rakentaa siihen mitään uutta, jos sitä vanhaa on jäljellä. Se ei olisi pysyvää. Ja huomasin, että toi Jumalan purkutyö, se on hyvin konkreettista. Se ei ole vaan välttämättä mitään ajatuksissa tapahtuvaa purkutyötä, vaan se on konkreettista. Ja tällä tavalla, kun Jumala meitä riisuu fyysisesti, henkisesti, niin ei se ole kivaa. Ei se tunnu mitenkään hyvältä ja me ei ajatella, että tämä on nyt jotenkin kauhean kivaa, mutta eihän se kuulu niin ollakaan. Ja Raamattukin meille osoittaa sen, että se välillä sattuu, kun Jumala riisuu meitä. Mutta se lopputulema on hyvä. Me päästään kerran perille, kun me ollaan valmiita, kun me ollaan puhtaita astioita. Ja mä haluan lukea tähän Luukkaan evankeliumista, sieltä 3. luvusta, Johannes Kastajan sanat. Kun hän kansanjoukkoa kehottaa tekemään parannusta, eli kääntymään pois, laittamaan pois ne vanhat asiat, ja kääntymään niistä pois ja aloittamaan uuden elämän. Siellä sanotaan näin. Ihmiset kysyivät häneltä, mitä meidän tulee tehdä? Hän vastasi heille, jolla on 2 paitaa, antakoon toisen sille, jolla ei ole yhtään. Jolla on ruokaa, tehköön samoin. Myös publikaaneja tuli kastettavaksi ja he kysyivät Johannekselta, opettaja, mitä meidän tulee tehdä? Hän sanoi heille, älkää vaatiko enempää kuin on säädetty. Sotilaatkin kysyivät häneltä, entä me? Mitä meidän tulee tehdä? Hän sanoi heille, älkää ryöstäkö, älkääkä kiristäkö keneltäkään, vaan tyytykää palkkaanne. Tästä me huomataan, että se on konkreettista. Se, että meidän tulee muuttua. Meidän tulee muuttaa meidän toimintatapoja. Meidän täytyy luopua vanhasta toimintatavasta ja meidän täytyisi opetella uusi Jumalan mielenmukainen toimintatapa. Se ei ole siis mitään sananhelinää, se ei ole vaan sitä, että mä nyt ajattelen vähän eri tavalla, vaan sen täytyy näkyä käytännössä sen asian. Ja se pystyy tulemaan näkyville vaan silloin, kun suuri saneeraaja on mukana meidän rakennusprojektissa. Hän riisuu ja myöskin hän on luvannut antaa voiman siihen rakennusvaiheeseen. Ja tämän minäkin olen saanut huomata. Kyllä Jumala on viisautta antanut
antanut minulle pienelle ihmiselle myöskin tuohon ihan rakennusvaiheeseen tuolla kotitilalla, kun sitten myöskin siihen rakennusprojektiin, mikä on mun sydämessä käynnissä. Ja Jumala haluaa tehdä hyvää meille ja meidän sydämessä, jotta me kerran voitaisiin olla perillä. Ja että me kerran saataisiin myöskin mahdollisimman paljon mukaan väkeä, kun me täältä lähdetään. Ajastin loppuun. Siunausta.